siinä on nyt sitten niitä metsänomistajan puita. Hän nyt sinne sai sitten niitä lehtikuusiakin mukaan ja täytyy laittaa nyt tommonen aika korkeat pölkyt tonne, ettei ne on maata vasten ja toivon mukaan muistin oikein, kun mun mielestäni niin ne sahaa ton latva edellä. Mä sitten teen ton taapelipohja. Puut on tuolla. Toivon mukaan ei tarvitsisi nyt ihan hirveästi sitten noita lautoja kantaa. Mulla on tommosia rautapölkkyjä. Ne on semmoisen 50 senttiä korkeita ja mä sitten tein siihen tommosen, siellä on kierretankoa ja siitä saa mutterilla sitä sitten säätää, niin saa hyvin helposti ihan suoraan tän. Sitten se on tässä nyt tärkeetä, että tosiaan kun taapeleita tekee, että niin se on korkea toi taapelin pohja, niin se siellä pääsee sitten ilma kiertää, niin nää rupee nää laudat sitten paremmin niin kuivuu. Nyt ei tarvitse enää muuta kuin saada se saha tänne ja sitten ruvetaan näistä tekemään sitten puutavaraa.